tässä. No niin, riittää jo. Yeah.
Joo,
mulla on tuolla nyt keskellä pitäjää mun vesko. Mä apua tänne uppoa! Joo. Miten täältä pääsee pois? Haluatko sä tän kassin sinne? En mä tarvi. Laita se vaan selkään, niin se pysyy parhaiten. Uskoon vaan sä meet. Sä oot kotia torikaavilla. No nostetaan nyt tänne. Onko ulkopuolelta jo? Siis tuulilasin läpi vai? Ikari onko tullut? Miten täältä pääsee pois? Samalla lailla kuin kirkossa. Onnistuuko vai menetkö samalla puolella? Miten me ollaan? Miten sä haluat, että me ollaan tässä? Käy varmaan samalla.